Moi, se on taas minä ja Josefina taas täällä. Kattokaa. Mä en saa koskaan Pokemoneja. Niin. Pokemon on tosi hyvä. Kato, tossa on mun kaveri. Okei. Mutta silti me etsitään nyt Pokemoneja. Se ei eti koskaan. Huijataan, että me ollaan kaupungille menossa. Niin, me ollaan nyt menossa kaupungille. Mutta ei me oikeestikaan mennä. Niin me huijattiin vähän. Ei kun mennään vai mitä? Niin, ei me huijattu. Mut- Mut me ollaan nyt tässä manossa. Me ollaan nyt meidän pihassa vielä. Mennään nyt kaupungille. Ja nyt tulee autoja. Mennään eteenpäin tonne. Mennään tää rinkiin. Miksi? Sitten sä saat nää kummatkin Pokemonit tästä. Okei. Sä saat ne keinuilta. Oho, nyt mä menen äkkiä. Juostaan. Okei, meidän pitää juosta. Juokse. Meidän pitää nyt juosta. Tuu.